Moi, Mania ja me taas videopostataan ja sori toi alku. Me vähän kaaduttiin, koska täällä tuuli, mutta ei enää. Mutta siis joo. Kamera on nyt joo ihan hyvin. No mitä Mania, haluatko ratsastamaan? Ja Mania nyt haluaa ratsastamaan, että minusta tuntuu, että minä ja Mania ratsastamme. Ratsastetaan. Tässä just nyt, tai mä pistin sillä varusteet, että mä aletaan ratsastaa, että juu, mä varmaan otan satulaa, en mä tiedä, ehkä mä otan, joo, kyllä mä varmaan otan satulaa, apua, mä en tiedä, mutta joo, sopii, niin joo, nähdään sit, kun mä pistän varusteet. Apua, mistä se nyt menikään? Joo, Mania, mä sitten ratsastan vähän. Mania, ravi. Apua, mä olisin tippua kerran nyt äsken sellaista, mutta en tippunut ja siis joo, mä en ottanut satulaa ihan perusta. Apua. Sori, kamera kaatu. Siis ei aivan niinku sitä tahalta, mutta siis se kaatu. Ja nyt mä laitan sitä taas vähän paremmin, koska kamerat kaatuu yleensä, niin se on aika ärsyttävää. Mut siis joo, mä tippuin just Manian selästä, mut ei mulle käynyt kuinkaan, koska mä tipuin selältäen, mutta joo, siis mä tippuin selästä, mutta ratsastaa lisää. Apua. Mania, tuhma, ei mua saa tiputtaa selästä. Joo, siis Mania tiputti mut selästä. Eli se oli aika tuhmasti siltä, mutta minä siltä odottaisi, kun se on vasta 5-vuotias. Mutta musta tuntuu, että tää meidän videopostaus oli nyt tässä. Että joo, muista tilata kanavaa ja joo, mut siis mun nimi oli Emilia ja kiitos kun katsoit tämän videon ja tämä oli siis minun ja Manian videopostausta.